hidastuksena maali. Amandinha oikealta, pieni lupi Emilille ja Lusille ja inhottavasti lipuu pallo ohi Emilia Syväsen. Ja 2 Suomen pelaajaa alueelle. Niin sanottu momentum meni. Lusileija. Hieno kääntö ja pallo takanurkkaan. Toinen maali Brasilian numero 10 Lusileija. Italiassa Pitontossa pelaava Lusileija, fyysinen pivot. Anna-Luisa. Mäntylä pakottaa Anna-Luisan, mutta sitten tulee tilaa Mäntylän taakse. Ja Nati De Toni kiertää tyhjään tilaan, viimeistelee ohi Syväsen tilanteeksi 3-0. Tässä tilanne vielä uudestaan. Tietysti Lazio haluaa vahvistusta tuohon mitalitaisteluun, kun playoffit keväällä alkavat. Camilla. Nati De Toni. Anna-Luisa, hienosti pelataan pallo Tampalle ja pallo 4. kerran ohi Syväsen. Siitä parhaalta maalintekosektorilta. Tampa viimeistelee tämän tuplamaaottelun 3. maalinsa, ensimmäisen tänään. Pallo käy tolpalle. Anna-Luisa. Tampa. Ja 5-0. Nyt selkeästi Suomen on jotain tehtävä. Brasilia pääsee vapaisiin paikkoihin Syväsen edustalla. Ja oikealle Julia jää Suomen puoliskolle. Hienosti pelattu maali. Vanessa hiipii takatolpalle. Suomi 6-0 johtoon. Ja onhan Julia mahtava maalivahti jalalla pelaamisella. Tässä nähdään ainakin yksi muutos eiliseen Tampereen otteluun. Josi ei näihin nousi. Seurajoukkueessa pelaamassa kaikki ammattilaissarjoja. Hienosti pelataan pallo, Amandinha pelaa Emilille. Takavasaralla takanurkkaan. Se oli hienoa nautiskelua Brasilialta. Mäntylän avaus Vaninin päähän. Ja 3 Brasilia ei kuitenkaan pysty ylöspäin pelaamaan. Herranen, Amandinha, Emili. Ja pallomaalin Vanin maalin tekijänä. Hieno syöttö kuvion päätteeksi. Ja kyllähän virheistä rankaistaan tällä hetkellä armottomasti. Ja nätti maali Emililtä. Varmasti Luotonen tiesi, miten Emili tuosta ohitse tulee, vaikka sen... Anna-Luisa Emilille takatolpalle ja se on Emilin 3. maali tähän otteluun. Kun googletat futsalin oppikirjan ja otat sieltä videohaun,